Tervetuloa venemessuille. Mä olen Erno Bluebeatista. Tänään me esitellään teille loistava uutuustuote Mediastandi. Bluebeatin Mediastandissa on Suomessa valmistettu teräsjalusta. Sieltä löytyy Bluebeatin 10-tuumainen Android-tabletti, joka lukitaan avaimella sinne kiinni, joten se on turvallinen, tukeva ja tosissaan pitkäkestoinen ja ikäinen. Samasta standista löytyy myöskin pöytäversio, joka voidaan kiinnittää tarvittaessa vaikka seinään. Bluebeatin Mediastandi pystytään kustomoimaan juuri teidän yrityksen logoilla. Tabletti sisällä voidaan lukita ja sen käyttö ja ohjelmistot voidaan myöskin kustomoida tarpeenne mukaan. Esimerkiksi täyttämällä asiakaspalvelukyselyitä tai kilpailulomakkeita. Tabletteja pystytään hallitsemaan etänä, joten se mahdollistaa niiden käytön vaikka ympäri maapalloa. Bluebeatin Mediastandin saat tavallisen iPadin hinnalla juuri teille oikeanlaisena ja kustomoituna. Tilaa itsellesi Bluebeatin Mediastandi vaikka osoitteesta www.bluebeat.com tai lähetä sähköpostilla tarjouspyyntö yritysmyynti@bluebeat.com. Bluebeatin standi on todella loistava ja hyvä. Tää tulee vieraita, ei saa haittaa.